Mä koen oman työni todella merkityksellisenä. Mä koen, että mä saan olla edistämässä sivistystä. Lasten ja nuorten kanssa työskennellessä on se välitön palaute ja se, kun saa pyörän autettua liikkeelle, niin sitten todellakin lähtee rullaamaan. Me ollaan asiantuntijaorganisaatio, joka on innostunut omasta työstään. Meillä on ylpeyttä omasta työstä ja siitä tekemisestä, mitä me tehdään. Tämän päivän opiskelijat kasvaa audiovisuaalisempaan kulttuuriin. Samaan aikaan oppimateriaalin haaste on ottaa tämä huomioon. Sanoma Prolla halutaan auttaa opettajia ja koko koulumaailmaa pääsemään eteenpäin. Niin kuin perinteisesti kuin myös sitten tämän uuden teknologian kanssa. Me nähdään jokainen, että me ollaan merkittävässä osassa suomalaisessa yhteiskunnassa. Meillä kehitytään, meillä tehdään uusia asioita. Ei pääse rutiinit tympäsemään, kun tulee uutta ja kivaa eteen.